vielä täältä toiselta puolelta. No joo, näyttää hyvältä. No niin, sitten mennään katsomaan lisää. Tämän herran kanssa tästä jatketaan matkaa. Tällainen täältä löytyi. Niin. Siinä olisi aika korkea rakennuskin tuossa meidän vieressä. Joo, ei huono. No niin. Ja sitten, mitäs täällä onkaan? Sieltä löytyy heti ensimmäistä. Siinä olisi Bemari. Aamupemari. Mikäs toi seuraava on? Se on ainakin mielenkiintoiset värineet. Otetaan tää keltainen tässä välissä. No ei paha. Ihan jees. Hi Max, you got this one? Mä en nyt näe, kun nää kaikki äijät on tässä eessä. Vaikka se olikin ihan tulla rumemman värinen. Yeah, they give you a road now too. They do. And they also... No niin, ja taas löytyy Ferraria. No onpas nyt komea. Tää on makea Aston Martin. Täältä löytyy Ferraria. Tää on kyllä hieno. Aivan upea väri. Porschea löytyy. No onpa nyt upeita. Siinä olisi Bentleyä. Katsotaan tuosta välistä, niin tää on aika hieno. Tää on Bugatti. No huhhuh. No onpa hieno. No on. Vitsi miten makee. No entäs toi viereinen sitten? Se on Ferrari. No ihan tajuton. No toi ja taas löytyy Ferraria. Sitten tulee Porsche olisi siellä. Ferrari, sähkösininen Ferrari. Tää on vissiin sitten Bentley. Aika hulppea. Otas tuolta vielä reunasta, mikä täällä on. Arma ja Revero. No on hieno. Hienot vanteet. Tää on samanlainen. No, tässä on upea väri. Tää on kyllä hienon väri.